buongiorno, ciao. Would you like an ice cream? Pistacchio, fragola. By the way, how did you get to Noli? Miten sinä päädyit Italiaan? Norwegian Rewardin kanssa se on helppoa. Vaihda sähkösopimuksesi kotimaan energian lentodiiliin ja ansaitset satoja Cashpoint-pisteitä. Ci balla rumba, ci balla mamma, ci balla bamba, biti balla bom. Ci balla rumba, ci balla mamma, ci balla bamba, biti balla bom. Cashpoint-pisteet ovat kuin käteistä. Niillä voi ostaa minkä tahansa lentolipun satoihin eri kohteisiin. Kerää pisteitä nyt norwegianreward.com.